Tuosta pitäis kuulemma joku vitun pyörä tehdä. Häh? Pyörätäpä sitä eturengasta. Joo. Semmonen. Pyörätäpä takarengasta. Joo. Resulaakeri. Tussut kumeet. Tuo eturengas. Siellä on ilma. Mutta vanne on vino. Ja eikä tankua. Penkki joutossa. Jaha, nämä ei pyöri ollenkaan. Nämä joutaa vaihtoon. Ketjut. Väri. Kaikki. Siihen tarvis osia. Ja tämä joutaa jo. Tässäkin on kaikki rikki. Koitetaan jos saatais tästä osia tuohon. Katsotaanpa saataisiko me nämä ruostuneet ketjut vielä pelastettua. On kyllä aika ruosteista. Pistetäänpä tuonne vähän bensaa. Sitten nämä ketjut. Pistetäänpä tämä tänne talteen. Sielläpä annetaan liota. Sehän piti tuosta pikkupyörästä ottaa tanko tähän tuossa. Ja jos me saatais tämä tanko sitten tämän tilalle. Katsotaanpa, onnistuuko. Tämä pitäisi levittää niin paljon, että saa tuon läpi sitä. Onko tuo edes oikean kokoinen? Ja niinpä vaikea. Mitä toi? Tuossa. Jos tuoreen näköjään vaan pois tosta ja laitetaan tähän. Niin se on. Nyt vaihdetaan tuo kumi tälle renkaalle. Otetaan panna tarrat pois ja pikku hioli tänne. Tästä on vähän maalia pintaa. Mutta hopiaa tänne. Vetän tästä. Joo, kootaanpa nämä renkaat takaisin, mitkä on maalattu. Ui. Se mahtuu tähän. Nyt vaikuttaa kyllä aika pieneltä. Eikä tämä tähän maa. Edes. Onko tämä mukaan isompi? On se isompi. Voi pilvessoli. Joo, putsataanpa nämä ketjut kunnolla. Mä otin ne pois tuolta pensasta ja vielä on tuota skagaa tuossa. Oho. Nyt vielä pistin tänne moottoriöljyyn. Kyllä lähtee tuota paskaa. Annetaan siellä olla nyt jonkun aikaa. Pistetäänpä pikkusen kassaan. Joo, pistetäänpä tämmöset polkimet tuohon.
lefti ja raitti lukee näissä. Tuossa on lefti. Tupeet. Tekasin tämmöisestä ihan normi tämmöstä kannesta tämmösen ketjusuojan tuohon. Katsotaanpa miten me tämä saadaan sillä, että saatais vielä ketjukin. Oi, pitää olla pieni. Ja sitten porataan muuta iso. Niin, kokkeilenpa uudelleen. Laitetaanko sitten ketjua? Aika löysyt on vaikka aivan takana. Kyllähän tuli ongelma tämän ketjun kanssa. Tässä on pienempi takarataus, eli ajetaanpa se siitä äkkiä. Joo, eli tässä on tää vanha. Tämä on melko paljon isompi. Eli kevyempi polo. No niin, eli täältä otetaan pikkumeisseli. Noin. Kuulosta muun. Tuo irti tuo sokeri. Sitten tämä pitäisi lähteä. Joo. Oliko tässä samat? On. Siihen se menee. Sitten sokka. Ai saa. Noin. Siellä se on. Pitihän se joku nimikin keksiä. Mulla oli tämmöstä tarraa ja kaiken näköisiä tämmösiä. Niin, tein tuommoisen bullet. Tää on hyvä. Laitetaan ne tuohon. No niin, pistetäänpä nämä jalakatapit. Nämä on vaan ihan tämmöset metallit ja tänne hitsasi mutterit sisään. Tähän pitäisi mennä vielä. Joo, semmonen siitä tuli ihan hyvää tommoseksi ilmaiseksi pyöräksi. Ja osiakin löytyy. Ei, otahan kanavatilauksen ja tää on tulossa esimerkiksi tuosta. Siitä tehdään vähän erikoisempi systeemi jossain vaiheessa. Ja arvontaakin tulossa. Mutta joo, katsotaanpa ensi video.